Moro vaan kaikille. Saatuska täällä ja tänne olisi vuorossa vähän kyntöhommia. Ja niin tosiaan riistapellon kyntö. Pitäis lähteä vetämään ja joo. Mutta eipä siinä enempää, lähdetään ottaa kyntöaura perään ja katsotaan mihin se homma pyörii. Täällähän meillä on vähän kylvökoneremonttia. Puslat vaihdetaan tähän vetopalakkiin. Ja niin sille. Mutta joo, onpahan sitä taas kunnossa ensi kevättä varten. Aha. No niin. Olettaen nyt kuitenkin, että sinne pellolle pääsen, että
rankka sateitten jälkeen, niin silläkin varauksella toki pitää lähteä vähän, mutta toivotaan, ettei olisi joka paikka aivan vettä täynnä. Hyvät sivurajoittimet. Kun niitä vaan oppii käyttämään. Vesi laskenut. Tuossa oli tuo järvi tuossa kohti, missä mikä oli kuvaakin. Kanava oli täynnä vettä, niin nythän tuo ei laskenut kovasti. Mutta joo!
Katsellaan nyt, saahanko tällä kameralla mittaa aikaiseksi. Saapa tosiaan nähdä, että pääsenkö mä tuonne pellolle, että onko se tulva vienyt tietä täältä, mutta ei sen pitäisi täällä olla mitään ongelmaa. Se oli tuossa aiemmin, missä ne ongelmat oli. Tuskin kun ne lähtee ohittamaan, vaikka kyntaara vielä huitassa ja melko kaukkaa. Aina yleensä kun kyntaara perässä menee tai joku tämmönen pitempi vehe, niin mä koitan viiä vähän koko tien leveältä, ettei kukaan lähtis ohittamaan just kääntymisvaiheessa. Pahoittelen nyt kaikkia autokuskeja, mutta näin se vaan, että näitä työkoneita vaan pitää varua tuolla liikenteessä, että ikävä on paljon nähdään näitä, että ei rattureista paljon piitata. Että ne on vaan hittaita muitten joukossa. Mutta kun ei nykyään enää on niin hittaita. Täältähän mulla oli se striimi, kun mä ruiskutin tämän pellon.
Keskellä ei mitään. Tämäkin peltolohko. Onhan tuo melko hyvin tuo roonduppi purrut täällä, että ei oo vielä aivan keltaiseksi mennyt, mutta näkki, että nuo isommat kasvit on jo vähän nuupahtanut, niin pystyy kyntämään. Hirveesti täällä on vettä, oi isä, että... Viis sarkaa ei kauaa mee. Pitäis nää ojat kaivaa uusiksi ja tuo kanava varsinkin, niin pitäis kaivaa uusiksi. Säätelemässä vähän. On tulee vähän kostia. Olokko. Vähän märkää, niin en ole tää rengasvako nyt vähän huono, mutta eipä se, kun tää karhittaa tällä viikolla kansanne. Eipä se niin justiinsa. Vähän ehkä märkkää. Tässä me ei ole, tällä me ei olla ainakin. Nyt vähän paranee. Ja näkee, että ne tulvasotteet oli kyllä
liikkaa. Ja joka paikka niin tuluvi mulla, että ei mitään järkiä missä. Sitten ruveta miettiä vähän, että mitä vähän pahaa minä oon tehnyt, että mä oon ansainnut tämän, mutta en tiiä. Tai mä jonkin sortin syntiä oon tehnyt, mutta tämä tämmöstä olisi ansainnut, niin en tiiä. Kamalan näköistähän tästä tulee vaan ihan samaa sille sä nyt oot. Tästä kyllä nättiä saa tekemällä. No miksei näkö oikeesti jaksas nähdä vaivaa, mutta kun se on vaan riistapelto kuitenkin. Tää tullaan kylmään ja karhiin vielä tällä viikolla, niin kunhan nyt saa käännettyä vähän, niin se on nyt se pääasia. Kääntää penkkiä, niin kovempi kahtella taaksepäin.
kun loppuu pito, loppuu vauhti, loppuu viilun kääntyminen. Ei hyvä. Joo, sain tuo pahimman saran alta pois ja nyt se kun ei ole enää kuin kolme sarkaa jäljellä, niin mä veän näitä kolmia kaikkia kerralla. Keskimmäinen tässä loppuu ensimmäisenä, mutta silleen ettei tarvitsisi peruutella pahemmin. Taitaa siltikin joutua jonkun verran peruuttelemaan, mutta ainakin puoli sarkkaa silleen, että varmaan suuntaansa joutuu peruuttelemaan, mutta pahi on nyt ohi kuitenkin, pitäis ainakin olla. Tässä näyttää kans olevan vähän märkää, mutta ei niin märkää kuin tuo pari sarkaa tuonne päälle. Täällä se nyt vähän kääntyykin tämä. Näköjään tässäkin sutta. Näitä se tosiaan menee jo paremmin. Jos et vielä seuraa mua Instagramissa, niin käy ottaa seurantaa atuska-yt, niin näet näitä kauniita meikäläisen ottamia kuvia, mitä täällä on. Ja niitähän on. 287 julkaisua. Ei nyt mahdottomia, mutta koitetaan korvata määrä laadulla. Sitäkään nyt ei aina voi luvata, mutta tämmöstä. Nyt on kyllä ollut täällä meillä päin tämmöstä vähän synkkää viikonlopun tosiaan sato. Vähän turhankin rajulla kädellä. Sitten niin niin. Tiet lähti, pellot lähti. Siellä Instagramista löytyy sekin juttu. Kyllä se veti meikäläisen ainakin niin hiljaiseksi, kun näki omat pellot semmosena järvenä, että ei mitään tolkkua. Satana hyttyset. Kuuntelisin musiikkia, mutta mä tiedän, että heti napsahtaa copyrightit videolle, jos mä laitan musiikkia soimaan, niin koitetaan nytten kestää ilman.
Siihen tuo tuntuu kuitenkin kääntyvän pääosin. Reviirulla on niin merkitystä, että tuosta tahokkaan saa näillä kuuspuolikkailla renkailla niin nättiä viilua, että mihinkään kyntökissoihin ei vihtis kyllä lähteä, mutta kylläpä tämä tästä nyt itelle pikkeleppoa. Teekkarilla olisi ehkä ollut vähän parempi kyntää, mutta se kun se on tosiaan toisella tilalla auttamassa nytten kylyvöissä, niin tää koittaa ilman pärjätä. Taas varmaan ihan jees. No ei ole, niin ei ole. Ei tossa itkiä semmoisten asioiden perään jo, joita ei oo. Välillä meinaa huutattu, että kun loppuu pumpusta, niin tuotto keskeä, kun mä oon kemppaluokasen kaasu ja samalla on joku hydraulikka homma menossa. Elikkä niin kun tuossa oli kyntaaran nosto ja mä olin pakio päälle ja lähin paloittain kunnolla, niin huutaa, että varovaisuutta. Paljon tuntuu olevan tässä vehkeessä tommosia varotoimia. Tässä Ylivieskan konekeskon piirin alueella niin on yhteensä, oliko niitä, sanoiko sen myötä 6 klassia. Ja mulla on ainut 600 sarjalainen. Onko niitä 2 tai 3, niin niitä 800-asia ja sitten on 2 tai 3 niitä 400-asia. Tai 400 sarjalaisia. Ja 800 sarjalaisia. Että ei oo muilla näitä 600 sieltä sen meidän aluepiirillä. Ja pitää tosiaan kahtoa, että saanko mä koeajoa sieltä tuommoista 400-sta 460-stä klassia. Jos se on niin hyvä homma. Jos ei se on, niin ei voi mitään. On mukava vähän testata erilaisia vehkeitä. Ihan mielenkiintoinen, kun kävin kahtomalla sitä 400 sarjasta. Siinä on niinku tässä vaan yksi vipu, mikä on niinku etukormavipusta. Siinä on peukalolla tämmönen pikku nipukka, mistä toki tää vaihteet. Ja
Siinä oikeastaan kaikki mitä tarvii, niin sinä yhdessä vivuussa. Ihan mielenkiintoinen systeemi ja voi olla ihan hyvääkin. Pitäis vaan päästä niinku tosi toimisaa kokkeille. Joo. Kyllä tiedän. Pitäis päästä tosiaan vaan tosi toimisaa kokkeille semmoista, että ei niinku vihti ruveta sanoa mielipiteitä ennen kuin on päässyt kokkeilemaan kunnolla. Ikään totuut tähän, että on tämmönen mätikkä ohtosa. Saa suoraksi tuon viimeisen veon suurin piirtein sitten. Kyllä pääsin tekee tulla suoraan, mutta suorempaan. Sovijakin paljon auttanut tuossa alussahan se vähän oli sekin, kun oli vielä niin ruosteissa nuo kaikki leikkurit ja terät ja kaikki, niin ei oikein leikannut hyvin, mutta nyt kun ne on kiilottunut, niin paljon parempi jo. Eikä ne varmasti on mulla nuo kallistuksen pakkaa, että mikä ei oo sääjöisä, mutta tämä näin pikkuhamman takia vihtikään niitä alkaa prikuulleen säätämään. Kerkiäpä noste syksylläkin säätämään. Thank you.
niin vihaa vettä vajalla auroilla, mutta sarkapellolla vähän yleensä pakko. Alle puolikasta sarkaa ja päistä. Sitten lähtemme ehkä kahtoa, että onko se tullut se tuonut joku, mistä ne osaat siihen kylvökoneeseen. Illalla jotakin mukavaa vois ehkä tehdä emännän synttäreittenkin kunniaksi. Tämmöstä kaikenlaista. Ei paljon kerkeä pysähtymään. Siinä sitten soitteli tuosta kylvökoneen osista ja kehottaus jälkeen. Mä ajan tätä laittaa tuonne, mä tämän laajan perruuttelee sitten. Mä tosiaan soittelin noista, kun hommattain tuo AMD, kun mikähän se on kartioniveltappi siihen kylvökoneeseen, niin vissiin menee heinäkuulle ennen kuin saa. Että siinä oli viikon kahden jonot ollut ja niin kuulemma pitäis kesälomaakin saada pitää, niin menee siinä aikaa ennen kuin ne saadaan. Mutta pitää tosiaan vaan laittaa ne puslat siihen ja sen verran kasata, että saa hallista pois eestä se. Nyt vähän siellä edessä. Jos me ei nahan lisää mitään tehdä tai korjata, niin täytyy tältä näköjään vieläkin merkkiä paikkoja. Täällä jääkaapissa. No onhan mulla juotava.
Jeepinkolla. No, kai se menee paremman puutteessa. Ainakin halappaa se. No, tässä taas oli tämmönen märkä paikka, että tulee pirun rummaa jälkiä, mutta... Niin kuin jo aiemmin sanoin, että se on ihan yks haille. Ihan yks hailee. Se on aina se kovin laita tällä pellolla. Hanurista. Lautas mukkaamalla taas ollut jo aikoja sitten valaamas. Tai että se olisi näin hyvin tätä kääntänyt. Tästä vielä hyvää tulee, kun se vetää vielä kaksi kertaa lapiorulla äkkeellä ja sitten niskalla kylmettää sitten lapiorulla äkkeellä vielä kolmannen kerran, eli peitellään ne ja sitten vielä jyrätään, niin jyrätään samalla kun kerätään kivet, niin kyllä sitä hyvää tulee. Tosiaan näin nätti tämä vaihe homma tässä heksasiftissä. Thank you.
pitäis tosiaan nää kaikki piiriojat ja sarkaojat kaivaa. No sarkaojat mä saatan ehkä vettää viskalla. Ojaviskalla, mutta piiriojat pitäis kaivaa ja tuo laskukanava pitäis kaivaa uusiksi. Vaikutti siinä on nyt vähän muitten maanomistajien kanssa vähän kähännä. Koitin, että siinä yks toinen olisi kaivannut puolet siitä, että minua ei sitä kuin puolet kaivaa, mutta eipä tuo tuntunut passaavan, niin pitää kahtoa milloin mä sen kaivurin jouvan tänne tuomaan. Tää syksyy hommiksi. Tai ensi kevääksi. Noin pientä vetua tappelemaan, että se menee sillä lapiorulla äkkeellä kyllä. Aivan hyvin. Mä tosiaan kylvän tänne ohorakaura vehenäseosta ja siihen vielä sekoitetaan sitä riistaseosta, jossa on naurista ja mitä kaikkia siinä, ja sitten tulee vielä heinäsiemeä, eli apilaa ja timoottia ja mitä siinä nyt kaikkia mulle on sattuu ollenkaan, niin kyllä siinä luulis hirvienkin kelepaava namustella. Vielä täällä keskellä ei mitään, niin saavat vielä rauhassakin olla. Kierros muisti pois, kun päistettä, ne ei tarvi niin hirveästi huuttaa. No, mä niin rakastan päisteen kyntöä. Joustettu hytti ja etuakselista, niin kyllä se vähän paljon mukaan voittaa tätä hommaa. Läheskään niin paha, mitä jollakin kiintiä hyttisellä ja akselisellä.
kauemmin menee kyllä kyntää, mitä meni ruiskuttaa. Mä vähän työn tänne vielä vesää erua kenties. Lähti mukaan.